terve vaan kaikille. Tää on Eternality Baus. Pelataan pelejä suomalaisessa seurassa. Suomen kommentaarina. Joo, terve vaan munkin puolesta. Joo, kuin minulle. Joo. Eli siis, pelataan pelejä kommentaari suomeksi. Ja sitten, pelataan pelejä silloin kun jaksetaan ja halutaan ja silleen. Joo. Tää on nyt tämmönen esittelyvideo. Niin. Silleen, tässä nyt voidaan vielä ehkä vähän tarkemmin kertoa, että minulta nyt on tulossa Let's Playtä, yksinpeliä. Ja Minä en oikeastaan ite pysty tekemään mitään videoita, koska... Mutta on mukana kaikissa videoissa. Suurimmassa osassa videosta niin on mukana. Minun rekordaa typen ääneen pelaan just silleen, että sen jälkeen kun mulla on niin vasta fräksi, että mä en niinku pysty rekordaamaan saatan. Mulla loppuu koko ajan niinku jää kesken ne, jos mä yritän rekordaa jotain, niin ne vaan stoppaa yhtäkkiä. Sen jälkeen mun kone friisaa koko ajan kun mä aloitan rekordaa. Et mulla ei oo siinä mitään järkeä. mutta kumminkin niin varmaan ne tehdään ton Myster Helarimiehen kanssa. Ei tällaista, mutta ne tehdään niin varmaankin MP-kokoisesta tai Trickshot-videoissa vasta varmaan tullaan. No jos osataan. Tää kyllähän mä nyt tullaan varmaan enemmän paikkaa. Ja sit ehkä pelataan. Ei tää niinku morjuu. Ja sitten te voit myös ehdottaa pelejä, mitä me voitais pelata. Niin. Tai enimmäkseen niin kuin Arttu ja Aki. Niin, minä ja yksi mun kaveri pelataan enemmän sitä. Ohjelman nimi on Let's Pelataan. Jos ootte kattonut kutosta, niin ymmärrätte, että mistä on tullut. No, puolesta te sitten varmaan olisi. Moikka. Joo. Moi.